Moi! Eli nyt kuvataan luistelun opetusvideo. Lähdetään ihan alkeista liikkeelle. Eli luistelussa tärkeintä, varsinkin jääkiekon pelaamisen kannalta, on oikea luisteluasento. Oikea luisteluasento otetaan niin, että otetaan hartioiden levyinen stanssi, eli asento, sitten tämä väli. Tukeva asento. Ja sitten tärkeä juttu luistelussa on niin sanottu luisteluasento, eli käydään istumaan vessanpöntölle. Ja ensimmäisenä harjoitteena niin otetaan vähän liukuja tässä. Harjoitellaan sitä, eli kun sä istut siinä, niin sun pitäisi pystyä ohjaamaan. Periaatteessa niin laittaa sit ratin tohon väliin ja ohjaamaan sille liikettä, vartalon liikettä. Ja nyt näytän vähän alkuun yhden liuun tähän. Ja sieltä ratilla käännettiin. Sitten voidaan lähteä tosta rakentamaan luistelua eteenpäin niin, että otetaan potkut mukaan. Lähdetään harjoittelemaan potkimista yhdellä jalalla niin, että tämä pottuvarvas osoittaa menosuuntaan ja tämä ikään kuin kelkkana potkii sitten, potkukelkkana potkii vauhtia tänne näin. Eli lähdetään potkimaan. Ja sitten toinen samalla jalalla sama juttu, toisella jalalla sama juttu, eli vasen eteen ja pottuvarvas menosuuntaan ja mennään. Ja sitten voidaankin, kun nämä yhdistetään, eli molemmilla jaloilla potku. Vuorotellen vaihdetaan ne ohjaavaan jalkaan ja potkivaan jalkaan, niin saadaan aikaan ihan kelpo luistelua. Siinä oli tämänkertainen opetuksemme.